Nyt kävelylenkille hakee parempaa tavaraa. Nää ei oo ku hätätapauksessa nää puhdistuspyyhkeet. Täytyy hakea suihketta. Silmälasienpesu nestettä nyt hakemaan. Maksaa varmaan 20 €. Käydään kattoo mitä tuolta silmäasemalta löytyy vai mikä toi optikkoliike tuolla nyt on. Pikku kävelymatkan päässä. Just joo. Ai perkele. No niin, nyt on nestettä. Aika kallista litkua. Mutta olin varautunut, että 20 € menee rahaa, niin ei mennyt niin paljon. Tuo oli taas hankaluuksia siellä. Parin minuutin hommas meni vissiin 15 minuuttia, kun ei se saanut mulle laskua tehtyä millään. Ei mennänyt laskua saada tehtyä millään. En tiedä, joku mummo siinä tiskillä oli. Mut joo, tällaista litkua siellä oli. Ei tuolla ollut muuta. Eikö enää samoja litkuja on melkein kaikki eri pullossa vaan. Jos nyt pysyis vähän helpompi olisi putsata silmälasit. Että näillä mennään, on siinä vähäksi aikaa. Otin pikkupullonkin vaikka matkapulloks. Joo. Joo, nyt pitäisi näkyä vähän paremmin. En tiedä, miten tää kamera ottaa, mut aika kirkkaat on. Tolla kun suihkuttelee paperilla pyyhkiin, niin nyt pitäisi näkyä. Ja voihan tolla putsata näyttöjä ja mitä vaan. Tietokonenäyttöä ja puhelinta ja tällaisia tolla samalla aineella. Joo, näillä mennään.